Tää pohjakassan pitäisi riittää ja närke kuuluu samaa. Onko sulla jotain kysyttävää? Onko sillä väliä, että kumpaa käteen sen leima laittaa? Sä voit laittaa sen mun puolesta vaikka otsaa. Kunhan laitat sen johonkin. Hyvin sä pärjäät. Hei, kiitti, että suostuit lipumieheksi. No totta kai. Harmi vain, että se Heidi ei nyt sit päässyt tulee. No, jos Mimmi kiinnostaa enemmän kriisit kuin bändiltä. Minkäs teet? Nyt sä joudut ehkä keskittymään työntekoon. Tuleekohan tänne paljon jengiä? No varmasti tuleeko noin kaunis lipunmyynti. Pitäisköhän sille bändille järkätä safkaakin? Joo, mutta ei kannata vielä. Kato, jos me tarvitaan niitä sämpylöitä. Ne halutkin kolmioleipiä, ja jos me annetaan poppareita, ne halutkin sipsiä. Ei me nyt niin vaativia olla. Amoi, oot sä Tiina, roudari. roudari? Joo, en oo iso ja karvainen sellaista vai? Voiks ne kammat rykiä tonne stakelle? Totta kai. Tarvitseeko tää apua? Ei, mutta tonne vois tehdä vähän tilaa noille nopille. Siis missä välistä meidän kerkii vielä pelaa? Tiina varmaan tarkoittaa niitä kuljetuslaatikoita, missä kamat tuodaan. Onneksi täällä olisi yhdet päivät paikalla. Sä oot ihan kiva ilman aivojakin. Siis mitä? Voisiko sulla yhtään pienempää? Hauskaa iltaa. Se olisi 5 euroa tasaraha mielellään. Voinko me jeesa? No jos sä viitit hakea Venlalta lisää vaihtorahaa, kun kaikki maksaa niin isoilla seteleillä, että on jotenkin kauhean hidasta. Ei kaikki olla tasaraha pääsee suoraan sisään. Mä luulen, että Venla tarvii kaikki vaihtorahat tohon bissemyyntiin. Käykset jos sä rahastat ja mä hoidan narikan? No se sopii. Tänne voi antaa takki. No moikka Peppi. No moi. Miten menee? Sait sä Tuukan kiinni? No en. Mut Cindy kyllä lähti sen perään. Toivottavasti ne nyt saa selvitä. Mutta hei, mites siellä? No täällä oli aika kivasti jengi. Mä olin vaan vähän pulassa tossa lipunmyynnissä, mutta onneksi Niko tuli jeesaa. Niin joo, hei sori kun se nakkii nyt sit sulle. Ei se mitään. Enemmän mua harmittaa, että sä oot yksin siellä. Kysyks Jiri muuten mitään, kun mä en tullut? Olihan se nyt aika ihmeissään. Musta jotenkin tuntuu, että se ei ole oikein oma itteensä. Ai, miten niin? No siis se kävi kyseleen multa, että tiedäks mä mitä on nopat. Tää? No nimenomaan. Mä en ota mitään tolkkua siitä. Tai ehkä se on vaan sekasin, kun sä et oo täällä. No pitäisikö mun sit tulla käymään siellä? No tietty. Mulla on sulle asiaa Nikosta. No okei, mä tuun. Mahtavaa. Mut hei, älä sano Jirille mitään. Mä haluan, että se on yllätys. Hirveä hässäkkä. Mutta onneksi sä oot tommonen. Ole hyvä. Millainen? Ja mitä? Niin, et millainen mä oon? Siis tehokas. Ja muutenkin ihan hyvä jätkä. Löytyyhän ne sun aivos. Vaikka tuo epäilikin, ettei sulle edes oo niitä. Toi bändi varmaan aloittaa kohta soittaa. Mennäänkö lähemmäs kuuntelemaan? Ei kun mä päivystän tässä. No Heidikin tulee kohta. No kyllähän se löytää sut tuoltakin. Tunne. Messä vaan. Ei sen enää tarvittaa päivystää. Ne alkaa just soittaa. Ja jos joku haluaa vielä sisään, niin mä kyllä hoidan. No mut mites toi Norikka? No, tuu paikalle, kun huomaat, että joku notkuu täällä. Ellei sä sit välttämättä halua kököttää siinä koko iltaa. No voisin mä kyllä mennä kattoo vähän lähemmäs. Me ihmeessä. Antaa sen kassaliippa, niin mä vien sen talteen. Kiitti. Hei, kiitti vielä avusta. Ai tulit sittenkin. Nilla käski. Käski sut mullua vai käski lopettaa lipunmyynnin? No mitä jos sen kertoo? Missäköhän Heidi viipyy? Ai se muutti mielensä ja päätti sittenkin tulla. Sille tuli varmaan liian ikävä Jiriä. Tota mä en teis naisista tajua, kun te muutettiin mieltänne ihan sekuntiin.
Toisaalta joskus se voi olla ihan hyväkin juttu. No niin jengi, tänä iltana Damdamissa Anna Abreu! Mikä täällä on meininki? Loistavaa. Joka ensimmäinen biisi oli Patient. Oi moi. Mitäs täällä? Siis olit sä nukkumassa? Joo, ihan pienet tirsat vaan. Mene tuohon salin puolelle, niin mä tuun ihan kohta. Siis Venla! Joo, kiitos vaan.